Hyvää päivää ja tervetuloa hyllyille. Tässä ensimmäisessä minisarjassa perehdytään mun Commodore 64 Ultimate Elite emolevyn ja sen ympäröivän laitekokonaisuuden steppeihin. Ja ekassa jaksossa lähdetään katsomaan, mitä muuta ennen itse emolevyä tähän projektiin tarvitaan ja miten tämä muotoutuu. Tämä Ultimate tai Ultimate Elite, niin kuin 80-luvun malliin pitäisi varmaan luonnehtia asiaa, on pelkkä emolevy, joka tulee 64 runkoon. Eli minimissään vaaditaan koppa ja näppis sekä tämmöiset tuet, jotka näytän tässä tuota pikaa. Mä nyt on purkanut nämä ruuvit tästä näin, että asian esittely olisi hieman helpompaa. Mulla on Commodore 64 C-runko 80-luvun puolivälistä. Sain tän muutamalla kympillä kaverilta. Näppäimistöllä kaikki toimii ihan hyvin. Ainoa mikä puuttuu oli 2 näppäintä täältä. Eli ne jouduin vaihtamaan uusiin, etsimään jostain 2 näppäintä, eli tää puntanäppäin ja F1, ja vaihtamaan ne tähän näppäimistöön. Mikä hyvä asia tässä oli on se, että ne sijaitsi tässä päässä näppäimistöä, koska tää Shift Lock-nappula tulisi kolvata muuten irti, kuten täältä näkyy. Eli pelkillä ruuvien avauksella ja vähän piirilevyä tästä näin taivuttamalla sain sujautettua tuonne tommoset männät, eli plungerit, ja siihen sitten uudet näppäimet. Tarkka silmäisimmät saattavat huomata, että tässä on hieman vaaleampi tämä väri sitten näissä vaihtoehtonäppäimissä. Täällä on vielä nämä katkenneet tapit, mutta laitan niistä vähän paremman kuvan tuossa postissa. Alkuperäisen rungon mukana tuli tämmönen metallihässäkkä. Tätä emme tarvitse, koska se emolevy tulee tänne näin. Tää lähtee pois. On ruuvannut nämäkin irti täältä valmiiksi. Ja koska tää runko edellyttää kuitenkin sitä, että siinä on näppäimistölle tuet, oon tilannut täältä tämmöisen setin kamaa, missä on näppäimistölle paikka. Sitten tämmönen tukirakenne, mikä pitää paikallaan sitä emolevyä täältä päästä. Sitten virtanappiin samanvärinen hattu ja tämmöisiä osia sitten, mitkä vähän niin kuin peittää näitä, koska ne liittimet eivät kaikki ole ihan samankokoisia kuin alkuperäisessä 6-nepassa, mutta näillä sitä saa sitten hieman siistimmäksi sitä asennusta. Nämä on peräisin Core i64 Jenkeistä. Osat sinällään ei maksa kauhean paljon, mutta tietysti Jenkeistä posti ei ole mitenkään täysin ilmaista. Ja tietysti sitten pitää ottaa huomioon, että tietokoneen osille tulee tullessa sitten maksettavaksi alvi, eli 24 pinnaa päälle. Sanotaan, että 20 osat noin muuten. Näihin on kyllä myös 3D-printtausmahdollisuus, jos niin kun löytyy semmoista taitoa ja kiinnostusta. Itsehän en mukavuuden halusena keski-ikäisenä ihmisenä jaksanut tämmöistä taitoa lähteä tähän niin kuin lisäksi haalimaan pelkästään tämmöisen takia, joten otin helpomman tien ulos ja tilasin valmiit palikat. Tämähän nyt ei tietenkään tänne mene paikalle, no niin, jes. Lisäksi tilasin Etsystä Budget, sillä tarkkasilmäiset varmaan huomasivat, että Badge puuttuu tästä alkuperäisestä. Tosin se oli alun perin puolikas, että se oli katkennut tuosta noin, mutta veivasin sen siitä irti. Tämä on ihan siisti tää tämmönen kromin värinen, mutta mä laitan sen vasta sen jälkeen, kun olen maalannut tämän päällipuolen, joka tulee sitten tapahtumaan todennäköisesti tämän sarjan 3. videossa. Ja tää tummempi tulee nyt siksi aikaa tähän koppaan. Seuraavaksi suoritetaan vaativa asennustoimenpide. Tähän tarvitaan tietysti kaikkien tuntemaa ipaa. Ja lähdetään siitä liikkeelle, että putsataan tämä rungon kohta. Tämä ei nyt ole niin kauhean kriittinen osa tätä prosessia, koska kuten kerroin, niin aion modata vähän tätä kopan ulkoasua myöhemmin. Eli tuosta putsataan tuo, sitten otetaan
irti tästä näin. Tämä josta on lähteäkseen. Ja asetamme tämän paikoilleen, kun on liima häsmäkkä poistettu. Noin. Sehän on ihan niin kuin välttävä. Tämä Ultimate Emu sisältää siis modernia I/O:ta, eli niin kuin input-output-osastoa. Muun muassa HDMiin saa kiinni modernin näyttöihin ja USB-tikut pystyy lukemaan ja massamuistit toimii ja verkkoyhteyskin löytyy. Mutta yksi mitä siinä ei defaulttina ole on stereo outputti, eli RCA-ulostulot. Tähän mä ostin tuolta Core i64 lisäkalikan, eli siitä saa sitten ihan standardilla RCA-kaapeloinnilla itsellensä audiota ulos stereona, koska siinä emolevyllä myös on mahdollisuus 2 SID-piirille eli äänipiirille, toisin kuin alkuperäisessä 64. Lisäksi hankin tällaisen valaistun virtanapin, eli tulee tänne näin. Ja tässä on myös tällainen splitterboardi, eli tämä kiinnitetään siihen itse emolevylle. Ja tässä on tämän kopan alkuperäinen ledi, niin tämän saa jaettua tästä 2. Toivottavasti ne nyt esittele tätä kytkentää väärinpäin. Eli sekä virtanappi että tämä virtavalo tulee olemaan loistavia. Tässä on muistaakseni myös 2 ledin väriä, että silloin kun tämä lukee levyltä, niin se näkyy toisen värisenä. Mulla on myös hankittuna muutamia tämmöisiä lisälaitteita ja ohjelmistoja ja muuta hauskaa, jota esittelen nyt sitten tässä. Eli alkuperäinen Commodore 64 kassuasema. Tätähän ei missään nimessä tarvitsisi ton Ultimate kokoonpanon kanssa, mutta mulla ei itselleni lapsuudessa ollut lainkaan diskettiasemaa, joten suorastaan pelkästään nostalgiasyystä hankin tämmöisen sitten. Väri on tämmönen autenttinen nikotiinin ja hien yhdistelmä, kuten 80-luvulla asiaan kuului. Hieman kauniisti ajan patinoima vielä. Mukana myös kuva manuaalista. Tietäjät tietää, Turkuun terveisiä. Lisäksi hankin muuan Commodore-käyttäjältä tämmöisen hienon Nintendo-ohjaimen reproductioniin tehdyn joystickin, mikä siis on tämä Atari-liittimellä, eli toimii 64 kanssa. Ja tässä on vipu, jolla pystyy sitten toisen napin vaihtamaan ylöspainallukseksi, joka normaalisti peleissä on hyppynappi, koska 64 joystickissahan ei ole kuin yksi näppäin perinteisesti, joten se on kierretty tässä sitten nokkelasti. Ja Bruce Lee hoituu sitten mukavasti siinä. Lisäksi ostin hieman kassupelejä, nämä siis maksaa todella vähän, etenkin kun ostaa tämmöisiä keräilyyn hieman huonosti soveltuvia kokoelmakasetteja. Eli tässä on Commando. Hankin sen ihan pelkästään sen takia, että Commandon tunnusmusiikki on ehkä kaikkein ikonisin 64-biisi, mitä on olemassa. Ja siitä syystä halusin, että mulla on se kasetilla. Sitten hankin tämmöisen moduulipelin. Mulla ei koskaan aikanaan moduulipelejä ollut omalle laitteelle, niin siitä syystä halusin ainakin yhden. Ja tämä Pit on erikoisen näköinen ilmestys. Se on ehkä yhdistelmä Dig Dugia ja Boulder Dashia, ainakin ulkomuodon perusteella. Screenshotin näette. Sitten on 10 Great Games 3. Tässä vaikuttaisi olevan suhteellisen edustava valikoima urheilua, fantasiaa, avaruusmeininkiä. Ja sehän se on se kaiken A ja O pelikulttuurissa. 10 Great Gamesista pitää vielä sen verran kertoa, että kun aikanaan 87 muistaakseni ostettiin meille kotiin Commodore 128, niin mukana tuli 10 Great Games 1, missä oli muun muassa Trailblazer, Monty on the Run, Jack the Nipper, West Bank, tämän tyyppisiä Gremlin Graphicsin klassikko-itemeitä, joten tällä on hieman tunnearvoa, vaikka kyseessä onkin 3. osa tästä sarjasta. Pitää varmaan hankkia se 1 jossain vaiheessa.
Ja siinä onkin kaikki sitten, mitä tähän mennessä on kasassa. Eli seuraavassa jaksossa lähdetään katsomaan emolevyä, käyttöönottoa, testausta ja tämän tyyppistä. Itse toimitusaikataulusta ei ole minkäänlaista arvioa tässä vaiheessa, joten siinä saattaa kestää aika pitkään. Että pahoittelut, mikäli kutkuttelee mahanpohjasta kaikkia ihmisiä maailmassa.